Tervehdys Riihimäeltä ja Sakon tehtaalta. Tänään meillä on Beretan Victoria-sarjan haulikoita esittelyssä, jotka on naisten toimesta suunniteltu naisille. Katsellaan kahta eri mallia. Meillä on Beretan Silver Pigeon 1 Victoria ja sitten meillä on Beretan 690 Ultra Leggero Victoria. Niin käydään läpi näiden mallien erot ja syyt erityisesti, mitkä tekee niistä sopivat naisille. Lähdetään haulikon perästä liikkeelle, mikä on monesti puhuttu, että se on se haulikon tärkein osa. Victoria-sarjan haulikoissa meillä on vetopituus 355 milliä, eli mitattuna täältä liipasimelta tänne perän päähän. Mikä tarkoittaa sitä, että ase on huomattavasti helpompi niiden naisen nostaa tuohon olalle, koska käsivarret on yleensä hieman vähän lyhyemmät ja ylipäätänsäkin niin vartalon mitat on hieman pienempiä kuin meillä miehillä. Ampumista helpottamiseksi tähän on tehty tämmöinen Monte Carlo-tyyppinen harjakorotus, mikä tarkoittaa taas sitä, että kun aseen nostaa tuohon ja vie aseen poskelle, niin täältä rupeaa sitten kisko näkymään oikealla tasolla huomattavasti helpommin, että jää vähemmäksi ne säätelyt siinä, että minkälaista kuvaa sieltä pitäisi alkaa näkymään, vaan päästään suoraan siihen tarkkaan maalihallintaan käsiksi ja ase linjautuu mukavasti sinne kohdetta kohti. Sitten tärkeä juttu vielä, meillä on tämmöinen hyvin jyrkkä pistoolikahvamainen kahva, mikä tarkoittaa taas sitä, että täältä pääsee sitten lyhyemmät sormet kuin naisilla yleensä on, niin se sormi ylettää paremmin tänne liipasimelle suoraan ja tekee siitä ampumista tarkempaa, kun sitä ei tarvitse kurotella erityisesti sitä liipasinta ja ei tule mahdollisesti semmoista nykimistä sitten sen laukaisutilanteen aikana. Aseessa ihan samalla lailla kuin muuallakin, meillä on automaattivarmistin, kun puhutaan metsästysaseesta. Siinä on myös piipun valitsin. Ja automaattivarmistihan tarkoitti sitä, että kun piiput käy poikki ja taas laitetaan piiput kiinni, niin ase on varmistanut itse itsensä. Ja kun ampuja siirtyy metsästystilanteeseen, niin pitää muistaa poistaa se varmistin ja siinä tilanteessa voi sitten tarvittaessa tehdä myös oikein piipun valinnan. Silver Pigeon malleissa meillä on Stilium piiput, mikä tarkoitti sitä, että ne on tämmöiset moniteräspiiput, jotka kestää kaikkia markkinoilla olevia teräspatruunoita tai muita korvaavia haulipatruunoita, myös niitä korkeapaineella ladattuja patruunoita. Meillä on 80 milliä pitkät ylimenokartiot, mikä tekee ampumisesta huomattavasti mukavempaa. Rekyylitunne on huomattavasti miedompi. Piiput ei nouse siinä laukaisutilanteessa niin korkealle kuin mitä jos on lyhyempi se ylimenokartio. Aseen mukana toimitetaan 5 kappaletta OCHP-supistimia, jotka on myös teräshaulikelpoisia, mutta kuitenkin muistetaan se, että ei suositella alle puolikasta tiukempaa supistusta käytettäväksi, jos ammutaan niitä korvaavia haulimateriaaleja. Siinäpä se normaali Victoria. Nyt siirrytään mielenkiintoiseen uutuuteen 690 Ultra Leggero Victoria-malliin. Perän mitoitus on ihan sama, eli liipasimelta tänne perään 355 milliä. Samanlainen tämä Monte Carlo harja, mikä tekee siitä ampumisesta ja maalihallinnasta huomattavasti nopeampaa ja helpompaa. Ultra Leggero Victoria on siis maailman kevein päällekkäispiippunen haulikko. Ja miten siihen on sitten päästy? Meillä on täällä erittäin kevyt perälevy, mikä on kevennetty normaalimallista, käytetty hieman erilaista kumiseosta siinä, mutta silti rekyylin vaimennus on saatu säilymään samalla tasolla kuin normaalistikin. Tämä perä on tänne tehty vähän isompi aukko, eli kaikki ylimääräinen puuosa on otettu sieltä pois, on saatu kevennettyä sitä perää. Tullaan tänne kehyksen suuntaan. Laukaisukoneistossa meillä on käytetty alumiinia, että periaatteessa koko laukaisukoneisto on tehty alumiinista ja sillä on saatu 65 gramman painon pudotus aikaiseksi. Tässä aseessa myös samalla lailla meillä on automaattivarmistin ja piipun valitsin tässä samassa yhteydessä. Sitten tullaan tähän kehykseen, mikä tekee tästä aseesta poikkeuksellisen. Perhettä puhuu tämmöisestä luurankokehyksestä ja mitä se sitten tarkoittaa, niin on se, että meillä tässä kehyksessä olevat sivulevyt on Beretan mukaan nimetty tämmöinen teknopolymeeriseosta, eli eräänlaista komposiittia, ja mikä tekee siitä vielä mukavan on se, että asiakas pystyy halutessaan itse vaihtamaan nämä levyt, ja Beretalta on ladattavissa semmoinen 3D-tulostusohjelma, mihin pystyy suunnittelemaan sitten mieleensä nämä sivulevyt sekä myös tänne pohjaan. Eli tähän voi sitten jatkossa helposti vaikka kuvioida oman koiransa kuvan tai mitä siihen sitten haluaakaan. Vaihtaminen on helppoa ja sitten tulee todella uniikki ase.
Siirrytään piippuun ja etutukkiin. Etutukki on vielä entisestään hieman kavennettu, saatu vähän kevyempi ja naisille tietysti soveltuu paremmin, kun kämmenet on vähän pienemmät kuin miehet, niin tästä saa paremman otteen. Ja kuten huomaatte, niin piipussa ei ole täällä välikiskoa ollenkaan, että paino on otettu sieltäkin pois. Piipun pituuksia on tähän saatavilla 21 tuuman, 24, 26 ja 28 ja myös 30 tuuman piippuja. Mutta yleensä nyt on huomattu, että naiset tykkää lyhyemmästä piipusta siinä nimenomaan sen aseen käsiteltävyyden kanssa ja 24 tuuman piippu on osoittautunut useimmille sopivaksi. Aseen mukana toimitetaan myös 5 kappaletta niitä OCHP-supistajia, mutta tähän aseeseen on sitten saatavilla semmoiset erikoiset supistajat, mitkä käy toki myös muihinkin malleihin, on semmoiset rihlatut supistajat, eli asetta on suunniteltu myös lehtokurppajahti mielessä, eli mitkä tilanteet tulee hyvin nopeasti ja ase nostetaan nopeasti tuohon poskelle ja ammutaan lyhyille matkoille muutaman metrin päähän vaan, niin se rihlattu supistaja tekee sen, että se levittää täältä sen hauliparven vielä huomattavasti nopeammin kuin normaalit supistajat siihen lähietäisyyksille, niin silloin jää sitä linnusta enemmänkin sitten syötävää. Nyt ei oikeastaan muuta kuin leidit haulikkokaupoille ja tulkaa kokeilemaan, kuinka kevyt ultraleikkiero voikin olla.